Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, Herra. Täällä on hyvä olla. Me ollaan täällä Lestijärven helluntai-seurakunnassa. Ja me ollaan ystävien kanssa kokoonnuttu tänne, Herra, sun edessäsi, sun jalkoisi juuressa ylistämään sinua. Kiittämään sinua ja Herra sun sanassasi rakentamaan. Se on meille tarpeellista tänä päivänä, että me, Herra, voimme rakentua sun sanasi totuudesta, kasvamaan Kristuksessa Jeesuksessa. Herra, kiitos, että sä vahvistat sellaista, joka täällä on epävarmalla mielellä tullut tänään. Ja Herra, eten sinä jätä meitä yksin meidän asioiden ja tilanteiden kanssa, vaan sinä olet meidän kanssamme joka hetki. Näin sinä olet, Herra, luvannut ja me emme sinun lupaustasi kyseenalaista tänäkään iltana. Isä, me ollaan kokoolla Jeesuksen Kristuksen nimessä. Se on nimi, jossa jokaisen polven tulee eräänä päivänä notkistumaan ja jokainen suu tulee tunnustamaan, Jeesus Kristus on Herra. Senpä tähden, ystävää, rukoilen, että sinäkin voisit jo nöyrtyä. Että sinäkin voisit jo nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle ja tehdä parannuksen. Sinä voit ajatella, että mä oon hyvä ihminen ja eikä mulla ole mitään tarvetta mihinkään parannukseen. Mutta minä voin vakuuttaa sinulle, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja jokainen meistä tarvitsee nöyrtyä, tarvitsee tunnustaa, minä olen syntiä tehnyt ja tarvitsen Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa elämääni. Tänään se on, ystävä, mahdollista. Ihan tällä hetkellä sä voit siellä omassa kodissa ja tässäkin seurakunnassani oikein Jumala edessä nöyryttää mielesi ja sydämesi. Sä voit ihan omalla paikalla vaikka siinä perheesi keskellä sanoa vaikka hiljaakin sydämessä ja mielellään ääneen, Jeesus, tuu mun elämääni. Anna mulle minun syntini anteeksi ja ole Herra minulle armollinen hyvyytesi tähden. Pyy, Herra, pois minun syntini suurella upeutesi tähden. Pese, Herra, minut puhtaaksi rikoksistani ja puhdista minut synneistäni. Jos sinä, Herra, muistat, että ajattelet minun rikokseeni, niin kuka silloin kestää? Mutta Jeesus, sinun tykönäsi on anteeksi antamus, että sinua peljättäisiin. Näin me, Herra, rukoilemme, anna meille pyhä Jumalan pelkoa. Anna meille rohkeus. Anna meille luottamus sinun sanasi. Ja sinä sanot, Herra, että Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Se ei ole automaatio. Se ei ole mikään sellainen vähäinen asia, vaan se on suuri ja valtava asia. Se on niin suuri ja valtava asia. Vanha ihminen voi syntyä uudesti ylhäältä. Vanha ihminen voi sisäisesti uudistua ja kokea, että pyhä veri on puhdistanut pois kaiken saastan ja synnin. Ja on tullut vapaus. Ja se vapaus on todellinen. Se vapaus ei ole yllykkeenä lihalle. Se vapaus on todellinen sielun ja sydämen vapautta. Ja me kiitetään siitä valtavasta työstä, minkä se Jeesus Golgatalla teit. Herra, meillä on kiitollinen mieli siitä, että sä veit loppuun saakka isältä saamasi tehtävän. Sinä et jättänyt työtäsi kesken. Ei totisesti, Herra. Anna meidän olla yhtä rohkeita ja uskaliaita menemään loppuun saakka voittajana. Mekään ei jätä tätä tietä kesken, vaan mennään perille saakka voittajana. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä vielä kiitetään, että Herra, sä oot tässä läsnä henkesi kautta niin voimallisesti, että siellä kotona voi kokea siellä omassa kodissaan sohvalla istuessaan, Herra, sun kosketuksesi ja Herra tässä salissa meidän keskellä sinä, Herra, liikut ja parannat ja puhut. Sä oot antanut, Herra, meille ohjekirja ja se on Jumalan sana. Auta meidän tätä ohjekirjaa lukemaan päivittäin ja tätä sanakirjaa. Jeesuksen nimessä tämä on paras sanakirja meidän elämään. Totisesti. Amen. Se, että me tässä ollaan Lestijärvellä tänäänkin ja tehdään mahdolliseksi taaskin yksi herätysohjelma, niin se on suuri kiitos siitä sinulle, että sä oot ollut valmis tukemaan siellä kotona, joka olet tukenut, ja sinä, joka täällä olet ehkä tukenut tai ajattelet alkavasi tukemaan niin, että tällainen herätysohjelma voisi tulla vähän myöhemminkin vielä sitten ulos, sillä tämähän pyörii täysin tukijoiden varassa.
alkumetreillä minä itse kustannin näitä tunnin nauhoituksia, mutta nyt sitten Herran armosta tämä on mennyt yli 10 vuotta niin, että tämä on voinut pyöriä. Sulla on 2 vaihtoehtoa edelleenkin olemassa, eli toinen on se puhelimen käyttö ja toinen on se tilinumeron kautta hoitaminen. Eli kun sä soitat sinne 0600 100 77, niin se on numero, josta sitten peritään sun omalta puhelinlaskustasi noin 10 € ja paikallisverkkomaksu. Ja se toinen mahdollisuus oli käyttää sitä tilinumeroa, ja siinä oli se tärkeä 5-numero, joka oli herätysohjelmaan 8028. Ja sillä tavalla sä suuntaat just tasan tarkkaan tähän ohjelmaan, jos sä haluat suunnata sen oman panoksesi. Mä kiitän sua siitä, että sä oot pitänyt meidät herätyksessä. Amen. Hei, mä sanon sulle ensimmäisenä täällä yhden lauseen, joka on jossakin vaiheessa mulle tullut Herralta. Se tuli mun käteni tänään Raamatun välistä ja mä sanon sen sinulle. Aika on nousta sotaan. Vartijat valvovat. Pitkään on työtä tehneet, uupua tahtovat. Muistuta tästä niille, jotka kuulla voisivat. Aika on suuren virran valloittaa maailma. Mä uskon, että Jumalan veden virrat tulevat. Jumalan hengen sateet tulevat. Ja me eletään mielenkiintoisessa ajassa. Me ollaan semmoisessa mielenkiintoisessa ajassa, niin kuin varmasti aina on sukupolvet olleet ja uskovat olleet odottavalla mielellä. Ja Herra on puhunut mulle siitä odotusasiasta, josta minä en suinkaan nyt tänä päivänä sinulle puhu, mutta sitä odotusasiasta. Aina odottavalla on semmoinen tulevaisuuden näköala. Aina kun me odotetaan jotakin, niin meillä on semmoinen niin toiveikkuus sisimmässä, eikö vaan? Ei enää olla semmoisia pikkulapsia, jotka odotetaan vain joulupukkia ja joulua, vaan meillä on paljon muita odotuksia elämässä. Äiti, kun odottaa lasta, niin se on jännittävää aikaa. 9 kuukautta, minkä näköinen kaveri sieltä tulee. Tai mitä uskova odottaa? Mitä minä ja sinä odotetaan? Me odotetaan sitä päivää. Me odotetaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä. Hänen tulopäivänsä on lähellä. Amen. Mutta siitä ei sen enempää. Mä puhun tänään sun kanssasi Jumalan huolenpidosta. Ootko nää saanut kokea, että Jumalan huolenpito on aivan pettämätön? Ootko sä saanut kokea, että kun Jumala ottaa sut huolehdintaan ja ottaa ne sun murheesi ja osoittaa sulle sillä tiukalla hetkellä, kuule, kun ei ole mitään mahdollisuutta, että tässä selvitään, niin Jumala apu tulee siihen hetkeen ja sinä vaan niin kuin ihmettelet ja kun Herra antaa armonen, alat kiittelemään. Eikö ole monesti meille näin tapahtunut? Mä puhun sinulle täällä ensin toisesta kuningasten kirjasta 4. luvusta. Siellä sanotaan vaan, että eräs nainen, profeetan oppilaan vaimo, huutaa Elisalle. Minun mieheni, sinun palvelijasi kuoli ja sinä tiedät, että palvelijasi on oli herraa pelkääväinen mies. Ja nyt tulee velkoja ottamaan minun molemmat poikani orjikseen. Äidillä, leski, vaimolla oli hätä. No Elisa sanoi hänelle, että mitä minä voin tehdä sinun hyväksesi? Mitä minä voisin tehdä? Jeesus kysyi, mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Elisa kysyi, mitä minä voisin tehdä sinun hyväksesi? Sano minulle, mitä sinulla on talossasi? No vaimolla ei kyllä kovin paljon ollut, mutta hän sanoi, että palvelijattarella sille ei ole muuta talossa kuin öljyä sen verran, että kun minä sitä tarvitsen voidellekseni itseni. Silloin hän sanoi erikoisen sanan. Ajattele, mitä Elisa sanoi. Mene ja lainaa itsellesi astioita. Tarpeeksi paljon. Tyhjiä astioita. Lainaa naapureiltasi. Jos sulle ei löydy tyhjiä astioita, niin mene naapureilta lainaamaan astioita ja tuo ne kotiisi. Ja hän sanoi vielä, että mene sitten sisälle ja sanoi, täällä vielä sanotaan, että niitä pitää tarpeeksi paljon tyhjiä astioita. Mistäköhän se leski tiesi, mikä määrä on tarpeeksi paljon, mutta pojat oli keräämässä astioita. Ja hän sanoi, mene sitten sisälle, sulje ovi jälkeesi ja poikeesi jälkeen ja kaada kaikkiin niihin astioihin. Kaada kaikkiin niihin astioihin. Ja kun astiot ovat täysiä, niin nosta aina täysiä astia syrjään.
Niin hän menee sitten pois hänen tykönsä ja sulkee oven jälkeensä ja poikiensa jälkeen. Ja nämä tuovat hänelle astiat ja hän kaataa siitä pienestä määrästä öljyä, mikä hänellä on, millä hän vielä voisi voidella kerran itsensä ja sen jälkeen on kaikki loppu. Ja alkaa siitä pienestä määrästä kaatamaan tyhjää astia. Tiedätkö, mitä sanotaan täällä? Ja kun astiat olivat täynnä, Jumalan sana ei tässä sano, kuinka paljon niitä astioita oli. Me voidaan vaan kuvitella se mielessä. Kuinka isoja ne oli? Oliko ne kymmeniä litroja, oliko ne pienempiä, minkälaisia ne oli? Jumala ei sanassaan sitä meille ilmaise. Niin sitten kun viimeinen astia on täynnä, niin vaimo sanoi, että tuo minulle vielä yksi astia. Ja vasta hänellä ei ole enää astiata. Ja sillä hetkellä, kun astiat kaikki oli täynnä, öljyn tulo tyrehtyi. Muistatko minun kertoneeni siitä? Lyhyesti viittaan siihen eräänä kesänä, kun mä katselin sadetta ulkona. Ja sitten kun minä menin lopulta katsomaan sitä sadetta, kun se loppui, niin siellä oli kaikki kuivaa. Noin 20 minuuttia mä sitä sadetta katselin, sitä satoi tosi hurjasti ja mä näin sen totisesti omilla silmilläni. Sitä satoi, tuli ensin tihkusade, semmoista suhkusadetta, mä käytän sanaa, semmoista oikein äkkiä kastelevaa. Sitten tuli oikein putkisadetta oikein taivaasta maahan saakka ja sitten kun mä menin ulos, kun mies sanoi, että hänen mielestä siellä ei ole kyllä satanut, niin minä sitä ei pidä paikkaan, saat varmasti satoa. Ja mä menin ulos tarkistamaan, niin tiedätkö, kaikki oli kuivaa. Ruohiko oli kuiva, pyykit oli takapihalla kuivia. Siinä oli semmoinen jännä joku astia siinä kuistilla. Mä kaatoin, ei tuu mitään. Ja sitten mä tietenkin vielä epäuskoisena kokeilin nurrumeja tällä tavalla näin. Ihan kuiva. Sitten mä olin ymmälläni. Minä sanoin Järjelle, mitä tämä on? Minä katselin sadetta, miksi täällä missään ei ole markaa? Herra, miksi tämä sale ei kostuttanutkaan maata? Niin mulle sanottiin sillä hetkellä, kun mä ulkona seison ihmettelemässä, niin Pyhä Henki sanoi minulle, tyttäreni, tämä sade ei kosteuta maata, eikä kostuta maata, vaan tämä täyttää minun tyhjät astiani. Tämä täyttää minun tyhjät astiani. Niin elävästi se tuli tässä saman paikalla mulla eteen. Jumala täytti lesken köyhyyteen. Rikkautensa mukaan antoi niin paljon öljyä, että ei ollut mitään hätää. Nyt hän kysyy Jumalan mieheltä, että mitä minä nyt tein, niin tämä sanoi, että mene ja myy ja maksa velkasi. Ja kaikki, mitä sulla jää sen ylitse, niin sinä elät sillä poikiesi kanssa. Onko sen parempaa huolenpitoa? Halleluja! Onko sen parempaa huolenpitoa? Eräs henkilö kertoo joitakin aikoja sitten, että hänellä oli paljon lapsia. Lapsiahan piti semmoista niin kuin lasten kotia ja eräänä päivänä sitä ruokaa ei ollut. Ja hän oli oppinut lasten kanssa rukoilemaan, että herra aina kuuli kyllä rukoukset. Ja tuli tämmöinen kerta, että hän tiesi, että huomiseksi ei ole ruokaa. Huomiseksi ei ole lapsille mitä antaa. Ja hän sanoi illalla lapsille, että rukoillaanko nyt taas yhdessä Jumalaa. Ja lapset polvistui rukoilemaan ja hän vaan pyysi, että herra kiitos, että pidät meidät huolen meistä ja isä meidän rukouksella kiitti, että jokapäiväisestä leivästä. Seuraavana aamuna, kun he heräsivät, niin ovella oli joku ja hän meni katsomaan, niin siellä oli joku ihminen, jolla oli iso keittokattila, valmista keittoa täynnä. Tämä pitää tuoda teille. Se on sitä Jumalan huolenpitoa. Mutta tiedätkö, sekään ei ole automaatiota. Jos me ei pyydetä eikä rukoilla, niin ei me saada. Meidän pitää anoa ja meidän pitää pyytää ja meidän tulee rukoilla. Jokainen anova saa. Niin se vain on Jumalan sana. Enää päivänä Elisa menee Suunemiin ja siellä on arvossa pidetty vaimo. Siellä on vaimo, joka on arvostettu ja joka vaati häntä aterioimaan. Ja niin usein, kun hän sieltä kulki sitä kautta, niin poikkasi hän tämän kotiin aterialle. Niin vaimo sitten sanoo tälle miehellensä, että hei, että mä oon kuule huomannut, että hän, joka aina kulkee meidän kauttamme, on pyhä Jumalan mies. Muurauttakaamme pieni yliskartano ja pankaamme hänelle sinne vuode, pöytä, tuoli ja lamppu, niin että hän tullessaan meidän luoksemme voi vetäytyä sinne. Eräänä päivänä hän sitten tulee taas ja poikkesi yliskammioon ja meni sinne maataan. Ja Elisalla oma palvelijansa Kehasi mukana ja hän sanoi Kehasille, että kutsuppa nyt se suunemilainen vaimo tänne. Ja tämä tulee hänen etensä, niin hän sanoo
palvelijalle, sanoi hänelle, että katso, minä näin, että sinä olet nähnyt kaiken tämän vaivan meidän tähtemme. Voisinko minä tehdä jotakin sinun hyväksesi? Onko sinulla jotakin esitettävää kuninkaalle tai sotapäällikölle? Hän sanoi, minähän asun heimoni keskellä. Eikö siis ole mitään, mitä minä voisin sinun hyväksesi tehdä? Niin Gehazi hänen palvelija ymmärtää ja hän sanoi, että voi kyllä, että hänellä ei ole poikaa. Että hänen miehensä on vanha. Hänellä ei ole lasta. Hän sanoi, kutsu hänet. Ja tämä kutsui hänet, että tämä astui ovelle. Ja tämä sanoi, että tähän aikaan tulevana vuonna on sinulla oleva poika sylissäsi. Ajattelin seuraava sana. Ensi vuonna tähän aikaan. Mun kohdalla kävi sillä tavalla, siitä on jo aikaa kulunut. Ihme kyllä, aika menee nopeasti. Niin meillä oli eräs afrikkalainen pastori kylässä. Ja hän oli siellä meillä ruokailemassa. Ja yksi kanssa sanoi minulle, että miten minä voisin tehdä sinun hyväksesi? Minä näen, että poika sinulla jo on. Että mitä minä voisin tehdä sinun hyväksesi? No, enhän minä hänelle mitään osannut sanoa. Mä sanoin, että ei mitään tietenkään. Mutta itse asiassa sen minä teen. Minä kutsun sinut Afrikkaan julistamaan. Ja niin hän sitten tekikin sen. Ja mä kävin Etelä-Afrikassa julistusreissulla. Hän sanoi, minä näin, sinulla on poika ja poikaa sinä et tarvitse. Ja tähän vetosi tähän tavallaan tähän Jumalan sanan paikkaan. Vaimo tuli raskaaksi ja synnytti pojan seuraavana vuonna juuri sinä aikana, jonka Elisa oli hänelle sanonut. Onko sulle kertonut, kuinka monta lapsen syntymää Herra on ilmoittanut? Aika monta. Ihan suoraan Herra on ilmoittanut, että millä tavalla se tapahtuu. No vaikka millä tavalla. Esimerkiksi tulee sana jollekin ihmiselle, että sä kuule taidat keinutella kehtoa. Hän sanoi, no en totisesti, pienimmäinen konttaa siinä vielä. Mä sanoin, Sitten meni jonkun aikaa, hän sanoi, Pirkko, että kyllä se totta on, että mä oonkin raskaana. No sillä se sitten tulee, kun lapsi syntyy, niin kehtoa keinutellaan sitten tietenkin. Eikä nämä ole ainoita kertoja, ne on vaan tapahtunut ja ne on syntyneet. Tässä kohti tuli sana ja poika syntyi. Poika oli kasvanut isoksi, niin hän menee eräänä päivänä isänsä tykö, joka liikkuu väin luonnollisena ulkona. Ja hän sanoi, että voi minun päätäni. Tämä lapsi on yksi kauhea tuska siellä, kipu siellä päässä. Ja hän pyytää, että kanna hänen äitinsä luokse, sanoo palvelijalle. Ja palvelija ottaa ja vie hänet äitinsä luo. Ja me tiedetään, että poika istuu äidin polvella puoleen päivään saakka ja sen jälkeen kuolee. Jumala oli ilmoittanut, että sinä tulet saamaan pojan. Ja 1-2. Hän on kuollut. Mitä vaimo tekee? Äiti menee, laskee hänet sinne Jumalan miehen huoneeseen, sulkee ovet ja poika jää sinne yksi, hän lähtee. Sitten hän menee miehensä tykeen ja sanoo, että lähetä minulle palvelija ja aasin tammaa, niin minä riennän Jumalan miehen tykeen ja tulen kohta takaisin. Niin hän sanoo, että miksi sinä sinne menet tänä päivänä juuri? Älä huolehdi, sanoi vaimo. Hän ei kuitenkaan mielensä kerro, että meidän poika kuoli. Ajattele. Hän vaan päättää, että nyt mä menen sen Jumalan miehen tykö. Ja hän lähtee. Hän satulee asentamaan ja sanoo palvelijalle, että aja yhä eteenpäin, älä keskeytä minun matkani ennen kuin sanon sinulle. Ja niin hän lähtee ja tuli Jumalan miehen tykö Karmelvuorelle. Ja kun Jumalan mies näkee hänet kaukaa, niin hän sanoo palvelijalleen Gehazille, että katso, sehän on suunemilainen vaimo. Riennä nyt häntä vastaan ja kysyi, että voitko sinä hyvin ja voiko miehesi hyvin ja kuinka poikasi voi? Että hän vastaa hyvin. Tultuaan vuorelle Jumalan miehen tykö, hän tarttuu tätä oikein jalkoihin ja sanoo, ja sitten rupeaa siinä niin kuin hänelle valittamaan, kun Gehazi tulee ja yrittää työntää vaimon pois. Niin hän sanoi, että jätä hänet rauhaan, sanoo Elisa, sillä hänen sielunsa on murheellinen ja Herra on sanonut sen minulta eikä ole ilmoittanut sitä minulle, että mikä tätä vaimoa vaivaa. Niin hän sanoi, että pyysinkö minä sinulta poikaa? Pyysinkö minä? Enkö sanonut, että älä uskottele minulle?
Elisa sanoi Gehazille, vyötä kupeesi ja ota minun savva käteesi ja mene. Jos kohtaat jonkun, älä tervehdi ketään siellä tiellä. Ja jos joku tervehtii sinua, älä vastaa, mene minun ja pane minun savvan eteen pojan kasvoille. Erikoinen ohje. Ja pojan äiti sanoo, niin totta kuin Herra elää ja niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en sinua jätä. Minä en jätä sinua. Sä tiedät, että tämä oli Elisalle tuttu lause. Hän lähti seuraamaan Eliaa, kun Elia lähti Gilgalista etenemään. Ja hän meni seuraavaksi sinne Beeteliin. Ja se sanoi, että kuule, jää sinä tänne, että minä menen Beeteliin. Elisa sanoi, niin totta kuin minä elän minun sieluni, minusta elää, minä en sinua jätä. Ja tämän saman lauseen tämä äiti sanoo Elisalle siinä kohti. Ja Gehazi oli mennyt heidän edellänsä ja pannut savvan pojan kasvoille, mutta tämä ei päästänyt ääntäkään ei kuulunut. Ja hän tulee takaisin, että poika ei herännyt. Ajattele, poika on kuolemalla kuollut. Hän on kuollut. Kun Elisa tulee huoneeseen ja katsoo, poika makaa hänen huoneessaan sillä vuoteessa kuolleena. Tultuaan sisään hän sulkee oven ja he jäävät kahden kesken. Ja mitä Elisa tekee? Hän rukoilee Jumalaa. Hän alkaa rukoilemaan. Eikö aika epätoivoinen tilanne? Itse asiassa joku voi sanoa, että poika kuoli. Se oli Jumalan tahto. Jumala antoi hänelle tällaisen eliniän. Helposti me voitaisiin sanoa, eikö vaan näin. Tämä oli Jumalan aika, hänen A ja O. Hän oli tässä näin ja nyt on elämä loppunut. Mutta Elisa ei luovuttanut. Hän on siellä, hän nousee vuoteen vuoteelle, laskeutuu pojan yli, panee suunsa hänen suunsa päälle, silmänsä hänen silmiensä päälle, kätensä hänen kättensä päälle. Ja kun hän näin kumartuu hänen ylitsensä, lämpenee pojan ruumis. Sitten hän kulkee huoneessa kerran edestakaisin ympäri. Mä voin kuvitella, että hän lähti kulkemaan ja vielä kerran rukoilee, vielä pyytää Herralta apua. Ja sanotaan, että ja taas nousee ja kumartaa hänen ylitsensä ja silloin tapahtuu jotakin. Arva, mitä tapahtuu? Poika aivastaa 7 kertaa. Halleluja, että se aivastuskin oli 7 kertaa. Kaikilla numeroilla on kuule Raamattu saa merkitys. Ihmeellinen. Ja hän sanoo sitten Gehazille, että kutsupa se suunnamillainen vaimo tänne. Ja hän kutsuu vaimon ja tämä tulee ja hän sanoo, ota poikasi. Hän sanoi, että vaimo lankee hänen jalkojensa juuren, kumartuu maahan, ottaa poikansa ja menee pois. Valtava teko, Jumalan teko on tapahtunut. Valtava työ on tapahtunut. No, näetkö mitä tapahtui? Jumala auttoi leskivaimoa ja hän saa avun Jumalalta. Sitten tulee tämä suunnimilainen vaimo ja hän tekee palveluksen Jumalan miehelle. Kyllä ne kuule monta kertaa saattaa väsyttää kuule täällä Kairolla ja Taipaleella kulkiessa, että on hyvä välillä jossakin vähän yliskammarissa nukkua. Ja mä voin sanoa, että mullakin on muutamia yliskammareita tässä Suomessa, että jopa eräs ihana Keski-Suomen pariskunta on antanut mulle avaimen ja sanoi, että sitten kun tuut, niin tuut tiedät, missä huoneesi on. Ja vaikka ei olisi kotona, minä voin heidän kotinsa mennä. Että näitä yliskammareita kyllä tarvitaan. Jumala piti huolen Elisasta myöskin tämän vaimon kautta. Mutta sitten toinen asia. Sä tiedät, että myöskin Elia teki ihmeen. Jumala teki ihmeen myöskin Elian palvelutyön kautta ja ihan tämmöisen kuolleista herättämisen ihmeen. Nyt tämä on ensimmäinen kuningasten kirja ja 17. luku. Ja tässä mä luen, mä rakastan Raamatun sanaa niin, että se on kokonaisuus. Mä voisin ottaa tuolta yhden jakkeen lyhyen ja puhua sulle tämän 45 minuuttia siitä, mutta se ei oikein sovi. Mä en oikein osaa, mä oon niin taidoton, mä en osaa sellaista. Minusta on parempi turvata tähän kirjoitettuun Jumalan sanaan. Täällä sanotaan tispeläinen, eli eräs Gileadin asuttaneista asettuneita siirtolaisia. Ei hänestä niin kovasti niin kuin prameasti puhuta. Ja kuitenkin hän oli suuri Jumalan palvelija. Sanoo Ahabille näin.
Niin totta kuin Herra, Israelin Jumala elää, jonka edessä minä seison, näinä vuosina ei tule sadetta eikä sadetta eikä kastetta muutoin kuin minun sanani kautta. Tämä tuli hänelle tämä Herran sana. Mene pois täältä ja käänny itään päin ja kätkeydy Keritin puolelle. Se on Jordanin itäpuolella. No tässä on nyt semmoinen raamatun paikka, että mä en tiedä miten sulla sanotaan, mutta mä luen Uura Saarnevaaran korjauksia ja käännöksiä olevaa raamattua. Ja seuraava jäi 4. Sinä saat juoda purosta ja minä olen käskenyt, sinua lukee, kaarneiden elättää sinua. Mutta Uura Saarnevaara ei käännä sitä kaarneiksi, vaan kääntää sen arabeiksi. Sillä siinä on yhden ainoan kirjaimen vokaalin ero siinä kaarneissa hebrean kielessä ja arabeissa. Ja Uura Saarnevaara kääntää sen arabeiksi. Saat juoda purosta ja minä olen käskenyt arabien elättää sinua. Eikö se ole aika ihmeetä, että kaarneet, linnut kantaisi tuoretta lihaa ja eiköhän se tekisi itsekin mieli syödä? Linnulle. Mä mietin, että kuinka se malttautuu Jumalan miehelle se lihan. Mun mielestä on minun mielestä ja mun henkeen yhtä ymmärrettävästi se, että se on arabit. Ja se on hyvin pieni ero siinä, miten se sana erottuu. Niin hän meni ja teki Herran sanan mukaan. Hän meni ja asettui Keritin purolle, joka on Jordanin itäpuolella. Ja arabit toivat hänelle leipää ja lihaa sekä aamuin. Aamuin sekä leipää ja lihaa illoin. Ja hän joi purosta. Ja jonkun ajan kuluttua puro kuivui. Koska siinä maassa ei ollut sadetta. Niin nyt tulee Jumalan sana Herran palvelijalle Elialle. Ja se kuului näin. Nouse, mene Sarpatiin, joka on Siidonin aluetta, asetus sinne. Hei, haluatko nääkin niin, että Jumala puhuu näin selkeästi sinulle? Minä ainakin haluan. Etten sano, että kuule, lähde nyt ja mene nyt tätä katua tuonne ja pysähdy sen punaisen talon kohdalla. Siellä on ihminen, jolle minä puhun sinun kautta. Tämä on esimerkki. Jumala puhuu selkeitä sanoja. Hän puhuu niin selkeästi. Ja puhuu vielä suomeksi, kiitos Jumalalle. Mä olin hiljattain noin viikko sitten Intiassa ja sain nähdä siellä ihania asioita ja vieläkin sydämeni pumppailee kovasti asian puolesta, että miten pienet lapset ylistävät ja kiittävät Jumalaa sankoin joukoin orpolapset orpokodessa. Se on aivan käsittämätöntä. Halleluja. Katso, minä olen käskenyt leski vaimon elättää sinua siellä. Jumala käski. Olisipa hauska tietää, millä tavalla se leskivaimo otti sen Jumalan käskyn vastaan, että kuule, sun luokse tulee profeetta. Se on mun palvelijani. Anna sille, mitä sinulla on. Tämä on kuvitelmaa, miten se olisi voinut olla. Ja niin hän nousee ja menee Sarpatiin. Ja kun hän tuli kaupungin portille, niin katso, siellä oli leskivaimo keräilemässä puita. Ja hän huutaa hänelle ja sanoo, tuo minulle vähän vettä astiassa juodakseni. Niin hän menee hakemaan. Kun hän menee hakemaan, huutaa hän hänelle vielä perään, että tuo minulle myös palanne leipää kädessäsi. Hän vastaa hänelle, ei, niin totta kuin Herra sinun Jumalasi elää. Kuittele, mitä hän sanoo. Niin totta kuin Herra sinun Jumalasi elää. Hän ei sano, niin totta kuin Herra minun Jumalani elää. Ja kuitenkin hän kuuli Jumalan puheen, mitä hän oli puhunut. Elättää tätä profeettaa. Niin totta kuin sinun Jumalasi elää, minulla ei ole leipäkakkuakaan, vaan ainoastaan kourallinen jauhoja ruukussa ja vähän öljyä astiassa. Ja katso, kerättyä ne pari puuta, minä menen leipomaan itselleni ja pojalleni syödäksemme ja sitten kuollaksemme. Mä näin tilanteita, missä on ihan oikeasti niin kuin hätä. On ihmisiä, kyläkuntia, monia lukuisia kyläkuntia, jossa ei ole veden pisaravaa. Ei ole vettä, joka tulee haan ranasta. Ei ole vettä, mitä me voimme juoda tai peseytyä. Ei ole vettä, mä katson järkyttyneenä, kun mä menen autolle ja siinä on silta ja siinä on joki, mutta joki on täysin kuiva. Siellä ei ole veden pisaraakaan. Ja ne on Jumalalle kiitollisia, kun ne saa kaivon, jota monet sekä suomalaiset että muutkin tukevat. Niin sanottuja Jeesus-kaivoja ostamalla heille. Ja kun se kaivo tehdään johonkin pieneen kyläpahaseen, niin siihen syntyy seurakunta. Koska he eivät voi käsittää, siellä on sellainen paasi, jossa lukee, että muistaakseni siinä lukee niin, että
joka janoaa, tulkoon minun tyköni ja juokoon. Jeesuksen sanat. Ja siellä on vesikaivoista, ihmiset saa kaikki, ketkä vaan tulevat kaivolle, pumpata ja ottaa vettä astioihin. Ja vaimot kantaa siellä päällä niitä astioita sitten. Ja miehet on vieressä, kävelee vapaina. Vaimo tekee työn, meille kerrottiin. Ja me nähtiin se, että vaimo teki töitä, asfalttitöitä. Siinä, mistä tulee tämmöinen kaivo, niin tiedätkö, siellä syntyy seurakunta. Ja yleensä seuraavaksi siihen kaivoon vielä rakennetaan kirkko. Tämmöisissä kirkoissa kävimme useassa vihkimässä niitä kirkkoja ja kaivoja käyttöön. Amen. Vaimo sanoo, että ei ole mulla mitään juuri, vähän on. On pojalleni vähän ja itselleni vähän ja me pesäydymme, syömme ja juomme ja sitten me kuolemme. Eli hän sanoo hänelle, että älä pelkää, mene ja tee niin kuin olet sanonut, mutta leivo minulle ensin pieni kaltiainen ja tuo se minulle, leivo sitten itsellesi ja pojallesi. No ajattelepa sinä suomalaisen, että tekisitkö sinä niin? Sulla on pieni määrä jotain taikinaa, mistä sä ruisleipää voisit tehdä, vähän leipää itsellesi ja pojallesi, ehkä perheellesi, lapsellesi. Sitten sieltä tulee joku mies, joka sanoo, että kuule, tee ensin minulle. Hyvin äkkiä meillä kävisi kuule niin, että kyllä se on oma suu lähempänä kuin kontin suu. Kyllä siihen omaan suuhun tehdään se leipä ensin. Mutta kun Jumala oli puhunut tälle leskivaimolle, sillä näin sanoo Israelin Jumala. Jauhot eivät lopu ruukusta, sanoi Elia, eikä öljy ole puuttuva astiasta siihen päivään asti, jona Herra antaa sateen tulla maan päälle. Huomatkaa, oli kuivuuden aika. Ei ollut mistä syödä, ei ollut mistä juoda. Oletko sinä rukoillut, että Jumala pitäisi tästä kansasta huolen, että meille ei tulisi sellaista kuivuuden ja nälän aikaa? Mutta saman tien meidän tulee rukoilla, että Herra, muista niitä, jotka kärsivät nälkää tällä hetkellä. Muista niitä, joilla ei ole kaikkea sitä, mitä meillä on. Ei se ole meillekään rakas itsestäänselvyys, että meillä näitä asioita on. Me vaan pidetään niitä niin itsestäänselvyytenä. Ei se ole niin. Se on Jumalan suurta siunausta meidän elämään. Ja se, mitä meillä on, niin siitähän meillä on hyvä jakaa muillekin, eikä vaan. Jumala sanoi, että eihän pyydä siitä, mitä sinulla ei ole, vaan sitä alttiista sydämestä. Siitähän meille puhuu. Niin hän meni ja teki niin kuin Elia oli sanonut, ja hänelle sekä Elialla ja vaimon perheellä oli syötävää pitkäksi aikaa. Kun hän antaa ensin Jumalalle sen, minkä Jumalalle kuuluu, niin sen jälkeen hän ei tee itseltä mitään puutu. Amen. Se on Jumalan matematiikkaa. Amen. Ootpa vähän totisen näköinen. Koska ensin Jumalalle ja sitten vasta hän siunaa meille kaikki. Eikö vaan? Jauhot eivät loppuneet ruukusta eikä öljy puuttunut astiasta sen Herran sanan mukaan, jonka hän oli Elian kautta puhunut. Sillä sen sanan, minkä Jumala puhuu, se toteutuu. Siinä on se ihana lupaus. Joku sanoo. Mä eilinkin sanoin tuolla eilisessä kokouksessa, että joku henkilö, mulle tuli puhelu vaan semmoisesta ei-numeroa. Ja mä arvelin, että se on joko sairaalasta tai sitten se on vankilasta, koska näitä puheluja tulee, jossa ei ole sitten numeroa. Ja minä vastasin siihen, niin siellä oli mies, joka kysyi, ei hän esitellyt itseänsä, hän kysyi, että kuuleeko Jumala rukoukset. Minä sanoin hänelle, että kyllä, Jumala kuulee rukoukset. Hän kysyi, kuuleeko kaikki rukoukset. Minä sanon, kyllä, Jumala kuulee kaikki rukoukset. Ei mulla muuta. Ja pani luurin kiinni. Ilmeisesti henkilö, joka oli sairaalassa tai vangittuja, tuli epävarmuus uskovalle, että josko Jumala ei kuulekaan minun rukouksia. Hänen piti saada varmuus jostakusta, että Jumala todella kuulee minunkin rukoukset. Hallelujaa. Et niin heikosti rakas huokaa, ettekö Jumala kuulisi. Et niin yksinkertaisilla sanoilla, vähäpätöisillä, melkeinpä sisällöttömillä sanoilla puhuu, etteikö Jumala kuulisi. Oli ihana nähdä siellä lasten keskellä, kun ne sydämestään yhteen ääneen 400 lasta huusi, että halleluja! Ja aamen, siellä tuli hyvin raikuja, ei ollut epäilystäkään, etteikö nämä lapset ole uskossa. Kiitos Jumalalle. Sen jälkeen vaimon Atle, talon emännän,
poika sairastui. Sana sanoo tässä, että on vaimo ja yksi poika. Nyt on Jumala pitänyt huolen elannosta, niin poika sairastuu. Eikö se ole vähän niin, että kun tämä asia on nyt meidän elämässä ja tämä asia on järjestyksessä, niin eiköhän joku toinen paikka romaa? Kun saatiin justiin nuo vesijohdot ja nuo kaikki muutettua, kun siellä joku vesijohto pamahti siellä asunnossa, niin sitten löytyykin jotain humetta jostakin nurkasta. Että eikö tämä ikinä lopu? Joskus uskovaan saa sanoa, että ei herra, että ei nyt ei enää jaksa, nyt tuloo liikaa. Nyt pitäisi olla vähemmän. Mutta sen jälkeen se poika sairastui, hänen tautinsa käy niin hyvin kovaksi, ettei hänessä ole enää henkeä. Silloin vaimo sanoi Elialle, mitä minulla on tekemistä sinun kanssasi, Jumalan mies. Sinä olet tullut minun luokseni saattamaan minun pahat tekoni muistoon ja tuottamaan kuoleman minun pojalleni. Nyt hän kääntyy niin kuin oikeastaan vastustamaan tätä miestä. Miksi sä oot kääntänyt meidän tilanteen tällaiseksi, että nyt mun ainut poikani kuolee, on kuollut. Mutta hän sanoi hänelle, Elia sanoi, anna poikasi minulle. Ja hän otti tämän hänen sylistään ja vei hänen yliskammioon, jossa asui ja pani hänet vuoteellensa. Ja tässä Elia huutaa Herraa ja sanoo, Herra minun Jumalani, oletko tehnyt niin pahoin tätä leskeä kohtaan, jonka vieraana minä olen, että olet surmanut hänen poikansa? Jumala sanoo, Elia sanoo Jumala, että miksi olet mennyt surmaamaan tämän vaimon pojan, joka minua on auttanut ja joka antaa minun täällä yöpyä ja olla. Sitten hän ojentautuu pojan yli 3 kertaa. Mitä Elisa teki? Samalla lailla tekee Elia. Ja sanoo, Herra, minun Jumalani, anna tämän pojan sielun tulla häneen takaisin. Nythän me tiedetään, että mitä tapahtuu, kun ihminen elämä loppuu. Sielu lähtee hänestä. Henki loppuu ja sielu lähtee hänestä. Mutta sielu ei kuole koskaan. Mä kerron sinulle kuule aivan valtava uutisen. Sielu ei kuole koskaan. Ja sen tähden, ystävä, kun sielu on kuolematon, sen takia meidän tulee tässä elämässä varmasti ottaa paikka ja tietää, minne meidän sielumme on joutumassa sinä päivänä. Sielu ei kuole. Sielu on kuolematon. Halleluja. Ja Elia rukoilee. Ja Herra kuuli Eliaa. Ja pojan sielu tuli hänen takaisin. Ja kun sielu tuli takaisin, sanotaan, että hän virkasi eloon uudelleen. Elia ottaa tämän pojan, tuo hänet yliskammiosta alas huoneeseen, antaa hänet äidilleen ja sanoi, katso poikasi elää. Hallelujaa. Nyt vaimokin sanoo, vaimokin todistaa omalla suullaan, nyt minä tiedän, että sinä olet Jumalan mies. Ja että Herra on, Herran sana on sinun suussasi totta, se on tosi. Amen. Erikoinen tapa eikö ollut tuohon aikaan, että piti tavallaan niin kuin omaa sitä ruumiin lämpöä panna sen kuolleen päälle. Ehkäpä antaa sitä, mitä itsessä on sille. Tämä on mun sana, kun mä sanon näin Raamattu, niin sanon, että antaa omaa henkeä hengestään sille toiselle. Mutta se sielu, joka tuli, jonka Jumala antoi tulla hänet takaisin, sai hänet elämään. Sen takia mä ystävä sanon sinulle ihan todella vakavalla mielellä, että sinä päivänä, kun se elämä loppuu, ja se loppuu ihan varmasti joku päivä. Sulla voi olla korkeintaan Raamatun mukaan 70, 60, 70 vuotta, ehkä 80, jos Herra suo. Mutta sen jälkeen meidän täältä on lähdettävä, meidän on kuoleminen. Ja sinä päivänä sä et voi mitään enää tehdä, jos sä et ole tehnyt tietoista ratkaisua. Ja kukaan muu ei voi antaa sulle ihan kaikista elämää kuin yksin Jumala. Kukaan muu ei voi pelastaa kuin yksin Jeesus Kristus. Ei ole muuta tietä. On paljon teitä, mutta ei ole mitään muuta. On yksi tie, joka vie elämään. Ja se tie on Jeesus Kristus, Jumalan poika vapahtaja. Se on tie. Hän on tie. Hän on tie. Ja senä päivänä, kun tämä tie on meille, meidän jalkojemme alla, me menemme tätä tietä, kuljetaan tätä tietä, niin meillä ei ole mitään hätää. Ei mitään hätää. Ei ole mitään huolta siitä, että koska meidän aika loppuu, koska meidän elämän viimeinen päivä on, ei ole mitään huolta eikä hätää. Sillä me ollaan Jumalan turvassa, me ollaan Herran turvassa. Silloin, kun se elämä loppuu, niin me pääsemme perille. Me pääsemme taivaan ihanuuteen. Hallelujaa.
Muutamia kertoja on saanut olla näissä tilanteissa mukana, että hiljattain oli sellainen tilanne, että eräs veli oli toisaalta paikkakunnalta ja hän oli, mulle soitettiin, että hän on Oaksissa ja hän on aika pitkälle syöpäsairaana ja oli sillä tavalla vähän hätävaimolla, koska tämä mies ei ollut pelastettujen joukossa ja vaimo ja perheessä muitakin oli pelastuksesta osallisia. Ja totta kai mielellään menen ja tapasin tämän miehen Oaksissa sairaalaosastolla ja me saimme keskustella ja mä sain johdattaa tämän miehen Jeesukselle. Hän otti vastaan uskon Kristuksen Jeesuksen, hän otti vastaan syntien anteeksi antamuksen. Sitten tämä oli marraskuussa. Sitten mä olin tämän vuoden alussa, tammi-helmikuussa olin siellä paikkakunnalla ja mulle sanottiin, monet tuli sanomaan, että voi Pirkko, että miten ihana, että kun se mies on niin ihanasti uskossa. Mutta hän oli suoraan Oaksista siirretty omaan paikkakuntansa saattohoitoon. Ja vaimo pyysi, että voisinko tulla vielä rukoilemaan sinne saattohoitohuoneeseen, sinne sairaalaan. Mä otan totta kai. Ja kokouksen jälkeen menimme sitten hänen tykönsä ja hän keskusteli siinä. Hän oli voipunut, hyvin voipunut. Ja hän keskusteli siinä hyvin, hyvin hiljaisella äänellä vastaili ja mä varmistin hänen uskoasiaansa ja hän sanoi olevansa uskovansa Jeesukseen. Ja siinä vaimon kanssa laulettiin ja mä kysyin tältä veljeltä, että onko sulla jotain sanoa, haluaisitko sä jotain sanoa, onko sulla jotain sanottavaa. Niin tämä velis oli hiljaa, hän katseli jonnekin kauas ja sitten hän sanoi näin, 2, 2, 2, 5. No ei se paljon meitä kyllä avannut siihen hetkeen. Ja mä vielä toistin sille vaimolle, että 2, 2, 2, 5. Mies oli riutunut, hän oli luun laihaa, langan laihaa. Ei ollut ruoka enää mennyt aikoihin ja varmasti oli kovasti kipuja ja jatkuva morfiinipumppu oli hänessä ja hän sai kipulääkitystä. Oikeastaan vaimolle ja minulle kummallekin selvisi sitten jotenkin tämä, mitä tämä tarkoittaa. Veli sanoi meille Raamatun paikan. Ja tämä on psalmi 22 ja 25. Kuuntele. Sillä hän ei halveksi kurjan kärsimystä. Ei katso sitä ylennä. Eikä kätke häneltä kasvojansa, vaan kuulee hänen avuksi huutonsa. Mies ei kyennyt enää puhumaan, mutta hän puhui meille Jumalan sanalla. Ja tämä oli niin hänen elämänsä koskettava. Ja me saimme sanoa aamen, aamen. Jumala kuulee kurjan kärsimyksen ja avuksi huudan. Hän totisesti kuulee. Tämä veli on nyt taivaassa. Hän on perillä. 3 kuukautta elämästä hän oli uskossa Jeesukseen. Halleluja. Ilo on suuri, koska me tiedämme, että ei se ole lopullinen, vaan se on väliaikainen. Muista rakas, että se on väliaikainen. Me suretaan ja surraan niitä, jotka ovat edeltä lähteneet. Mutta silloin, kun meillä on tieto, että minne tämä meidän rakas meni tai lähenee tämä perheeseen, totta kai se on ikävää. Ja totta kai monet muistot kultautuu sitten tästäkin veljestä sen perheen kohdalla. Ja monista muista sen paikkakunnan ihmisten sydämissä, koska hän oli tunnettu ihminen sillä paikkakunnalla. Mutta tärkeintä oli se, ei sekään ollaanko me missä asemassa, vaan tärkeintä on se, että me ollaan Jeesuksen omia. Hallelujaa. Kiitos Herra, että sä oot siunannut meitä tänään ja me kiitetään Herraa, että tänään on pelastuksen päivä. Nyt on se päivä, jonka Herra on luonut ja me kiitetään siitä, että sä tulet ja kohtaat. Kohtaa meitä Herra täällä ja kohtaa Herra meitä siellä kodissa sinua siellä, joka istut. Olla kenna massolla, nenokata massolla fatra, likiana massolla rafatra, nenokana materefera. Se kurimus, se kurjuus, mikä sinulla on, se kurjuus, mikä sun elämässä on, Herra vain näyttää, että sä tuut ulos sieltä aitauksesta, sä pääset vapauteen Jeesuksen nimessä. Herra näyttää, sä pääset täydelliseen vapauteen. Kiitos Herra, mitä tulet tekemään Jumalalle kunniaksi ja kirkkaudeksi. Amen.